Hei, haluatko tietää, mistä saa Tampereella kivoimmat kynnet? Tosin tämähän on tietysti mun oma mielipide. Ollaanko valmiita? Mennään kattoo. Mun lempikauneushoitola on Jadeja, joka sijaitsee Lielahdessa Tampereella. Totuuden nimissä en ole kyllä edes kokeillut muita paikkoja, koska täällä mä oon viihtynyt niin hyvin ja oon käynyt pari vuotta säännöllisesti. Paljon muitakin ihania palveluja täältä saa, mutta tällä kertaa ollaan kynsien kimpussa. Joskus mä istahdan tähän penkkiin valmiin vision kanssa tai näytän inspiskuvia, mitä kohti lähdetään menemään, mutta tänään mulla ei ollut mitään hajua millaisten kynsien kanssa täältä lähden. Annoin siis vapaat kädet Niinalle, joka on aivan huippuammattilainen rakennekynsien tekemisessä parin vuosikymmenen kokemuksella. Meillä hujahtaakin tää parituntinen yleensä ihan hetkessä, kun tulee höpöteltyä kaikkea maan ja taivaan väliltä. Värimaailma veti tällä kertaa tällaiseen keväisen hempeään ja tyttömäiseen tunnelmaan. Parin kynteen tuli kiva liukuväri ja hologlitteriä. Vielä vähän koristeluja ja päälle kynsinauhaöljy ja käsivoide. Ja tässä näkyy muodonmuutos tarkemmin. Jos et ole käynyt vielä Jadejassa, niin kannattaa käydä tutustumassa. Tsekkaa jadeja.fi.